Uskomme, että paremmat päivät muuttavat kaiken. Päivät, jolloin diabetes jää taka-alalle ja elämä ottaa johtopaikan. Tähän uskominen vie Minimedia eteenpäin. Siksi yhtenäinen diabeteksen hoitoratkaisumme mukautuu elämään, jotta ihmiset voivat nousta ylös ja lähteä liikkeelle. Teknologiamme toimii taustalla hiljaisesti, jotta elämässä olisi yksi asia vähemmän huolehdittavana. Yli 40 vuoden innovaatioiden ja empatiaan pohjautuvan perinteen ansiosta tiimimme, monet heistä itsekin diabeetikoita, tukevat ihmisiä joka päivä ja seisovat jokaisen järjestelmän takana. Kaikki yhden päämäärän vuoksi, jotta voimme mahdollistaa paremmat päivät jo nyt ja kehittää diabeteksen hoitoa eteenpäin. Tekemällä diabeteksestä huomaamattomampaa, insuliinin annostelusta sujuvampaa, automaattisempaa, jotta on helpompi vain sanoa kyllä. Laulaa kuin kukaan ei kuuntelisi. Mennä virran mukana. Katsoa minne kaikki vie. Nuo päivät alkavat tänään.